Moikka kaikille ja nyt tässä vuoden viimeinen analyysi 2020 vuodelle. Sä tehdään nyt sitten ja sehän nyt päättyy sitten komeasti paikallisottelun voittoon Hartwall Arenassa. Aloitetaan tämä vuoden viimeinen analyysi. Tämä nyt tulee julki sitten vasta paljon, paljon myöhemmin, mutta mutta kuitenkin vuoden viimeinen, niin kuvaa koosteella tässä vähän mitä on. 2020 päättyy komeasti, katso kuvat. 2-1 voitoin Hartwall Arenassa. Jokereilla vähän tässä on vähän erikoisesti tämä paitan väritys, tämmöinen, ja missä tämmöinen vihreä on tähän nyt tuotu. Vähän ihmetyttää tämä linjaus. Onko tämä nyt se joulun väri sitten? Vai? Joo, siinä olisi vähän niin, koska tämä nyt vähän sitten joulukuusia ja tämmöistä, että pelillisesti aika hyvä säväkkä ottelu, ettei ole yhtään niin kuin löysäilyä ottelussa on ollut. Ja on siellä vähän palettiakin otettu. Joo, no ei se nyt enempää siitä. Sitten mennään tuonne itse varsinaiseen otteluraporttiin. Skanurin kotikaukolossa joukkueena olemme parempia. Eli tämä on otteluraportti 32.12.2020. Jokerit otti kolmannen peräkkäisen voiton, kun SKA Pietari kaatui Helsingissä luvuin 2-1 vuoden viimeisessä pelissä. Andreas Lindback otti 26 torjuntaa ja ylivoima jauhoi tarvittavat maalit. Jokerit oli vuoden viimeisessä pelissä vastustajaa energisempi ja sen huomasi heti alusta lähtien. Ensimmäisessä erässä isännät ottivat kuskin paikan. Eivätkä siitä enää luopuneet. SKA puolustus omalla alueellansa tiiviisti, mutta sai kovin vähän aikaa toisessa päässä. Jokerit pelasi vakuuttavat 60 minuuttisen ja ansaitsi voiton. Kyllähän tuossa nyt aivan selvästi tämä niin kuin kuvienkin perusteella niin pelattiin niin kuin jääkiekkoa. Puolustettiin hyvin. Tiedettiin, että tilaa, että pitää tulla vähän peliin hyvin valmistautuneena. Sitä oltiin ja SKA jäi niin sanotusti telineisiin. Tasainen ottelu niin kuin lukematkin osoittavat, mutta tiesimme, että olemme parempia joukkue. SKAlla on paljon yksilötaitoa. Mutta joukkueena me olemme parempia maalinteossa. Onnistunut pelimatti Savinainen paalutti. Kotijoukkue oli tehokas ylivoima, kun kolmesta yrityksestä kaksi johti maaliin. Savinainen nosti avauserässä kauden 12 maalinsa läheltä ja toisessa erässä vuorossa oli Jordan kauden 10 osumallaan. Kolmannessa erässä jokerit piti langan käsissään ja keskittyi suurimmaksi osaksi puolustamiseen. Savinainen osui jälkimmäisellä kympillä yläputkeen ja vastaiskusta SKA kavensi pelin 1-2. Perään jokerit joutui vielä
alivoimalle, mutta selvisi vaikeat hetket tyylillä. Joukkue oli hyvin latautunut peliin ja pelasi per erinomaista jääkiekkoa 40 minuuttia. Viimeinen erä meni liikaa puolustamiseen. Tietyllä tapaa sen ymmärtää, koska joukkue välittää niin paljon ja Ska oli vastassa. Vähän olimme kuitenkin tarvinneet hyökkäyspeliä, päävalmentaja Lauri Marjamäki mietti. Hyvin hoidimme lopun, vaikka kaveri tuli maalin päähän ja sai alivoiman. Se oli fiksusti hoidettu. Varmaan ansaitsemme tänään 2 pistettä, Marjamäki sanoi. Hyvä peliesitys, niin kyllä siinä ne tulee näitä, voi kehua myös joukkuetta. Jokerit nousi voiton myötä lännessä 8. sijalle. Kadins sieltä 5. kun Severstal, Dimano, Minsk ja Spara Moskova hävisivät päivän pelinsä. Edelleen helsinkiläiset ovat pelanneet muita joukkueita vähemmän otteluita. 6 pistettä 3 pelistä joulun jälkeen. Hieno viikko Jokereille. Faneja ja yleisöä on ikävä, toivottavasti heidät saadaan uuden vuoden puolella taas katsomaan, Marjamäki päätti. Kausi jatkuu 3. tammikuuta 2 pelin vieraskiertueella SKA Moskova ja HK Sotsia vastaan. Kotona pelataan jälleen 8. tammikuuta, kun Spartak Moskova saapuu Helsinkiin. No, kotiyleisön puuttuminen. Se on kyllä, mä oon tätä ritisoinut ja pidin päivän selvänä, että Jokerit niin kuin ottaisi sinne, niin kuin, tai niin kuin antaisi vaneille tämän ilmaisen katseluoikeuden näihin peleihin, mutta ei. Tätä varmaan saa niin kuin varmaan vaikka 10 vuotta tai enemmänkin varmaan arvostella, että jälkeenkin tämmöisiä typeriä päätöksiä. Että se on vaan, vanit jolla ei rahaa, niin saavat lukea näin niin kuin pientä mediaa tehdään, niin saamme lukea tämän otteluraportin ja tehdä sen raportin perusteella analyysin koko ottelusta. Että tässä on se meidän antimme, että tämä on valitettava. Se on, itsekin on, tykkäs katsoa näitä pelejä ihan paikan päällä ja olisi tuosta maksu-TVnkin kautta, mutta nämä hinnat on nykyään niin kovia, että näissä on mitään järkeä. Että jos ei ole rahaa, niin se on tulosruutu vaan tai joku tämmöinen, mutta mä tässä valtamediaa kun en seuraa, niin se on, se vielä sitten tässä katsoa se koostepätkä, mutta katsoin tuossa nyt sen vaan, se Pekka Dian esitys katsottiin tuossa vaan, että mutta toivotaan, että tilanne tuosta paranee ja päästäisiin paikan päällekin ihan sitten. Mutta pelillisesti ihan hyvä peli Jokereilta ja ei siinä sen enempää. Ja tämä videohan tulee sitten julki tuossa sitten siinä maaliskuun loppupuoliskolla siinä. Mikä se oli se päivä, kun mä nyt ootas, nyt täytyy tuolta ihan. Joo, mutta ei siinä se enempää, että videot tulee tosi vähän viiveellä. Nämä on nyt sitten pakko toistaa tässä itseäni, mutta tämä vallitseva tilanne. Mahdollisesti tuossa playoffien alkaessa niin tullaan varmaan tekemään muutoksia, jos uskalletaan tuossa tehdä niitä muutoksia, että kun playoffit alkaa, että jos se kovin tuonne videoita menee jo hyvin kesäkuulle alkaa mennä, niin sitten videoiden julkaisuajankohdat, niin varmaan katsotaan joku lisäpäivä videoiden julkaisuajankohdaksi, niin saadaan
sitten tulisi meitä 2 videoa viikon aikana ulos. Mutta ei tässä nyt sitten tällä mennään.